Mä oon tosissaan Olli Humalamäki, toimin tuolla Essotessa Etelä-Savossa LAPE-hankkeen Etelä-Savon vaativan ja erityisen tason koordinaattorina, mutta se minkä takia mä oon puhumassa tässä on se, että olen aiemmin toiminut Etelä-Savossa tuolla Essotessa ja Mikkelin seutusotessa lähisuhdeväkivaltatyön koordinaattorina. Ja me ollaan viimeisen 4 vuoden aikana kehitetty julkiselle puolelle hyvin hyvin vahvasti lähisuhdeväkivaltapalveluita tuolla Etelä-Savossa. Oikeastaan 3 edellistä puheenvuoroa oli hirvittävän hyviä pohjia sille, mitä aion nyt kertoa. Eli toisin sanoen, olin aikonut pikkasen kertoa, että miksi lähisuhdeväkivaltatyötä kehitetään, mun ei tarvitse sitä enää kertoa ollenkaan, koska edelliset esitykset oli niin hyviä. Oikeastaan ainut asia, mitä haluaisin tuohon Satu Litmanin puheeseen liittää, on se, että kun me puhutaan lähisuhdeväkivallasta, niin kustannukset lähisuhdeväkivallasta on aika mittavat. Minna Piispa on sitä tutkinut, mutta siitä tutkimuksesta on aika pitkä aika jo, ja puhutaan noin pikkasen yli 100 miljoonasta eurosta per vuosi per niin kuin valtakunta. Mutta EIGE, European Institute of Gender Equality, teki, mun mielestä siitä ei ole paljonkaan aikaa, kun se teki ison kustannustutkimuksen, jossa päädyttiin noin 253 miljardin puntaan. Ja se osoittaisi, että Suomen osuus lähisuhdeväkivaltakustannuksista, se mitä se maksaa valtakunnalle, on pikkasen päälle 1 miljardi. Jos puhutaan miljardiluokan ongelmasta, niin meillä ei hirveän paljon esimerkiksi meidän terveyskeskuksissa näy lähisuhdeväkivaltatyöhoitajia. Ei ole lähisuhdeväkivaltatyön erikoislääkäreitä, mutta meillä on joka ikisessä pitäjässä löytyy diabeteslääkäri tai diabeteshoitajat. Että se pikkasen asettaa sitä siihen mittasuhteeseensa, mistä me puhutaan. Lainsäädäntö, mikä tämän meidän kehittämistyön tukena tulee nimenomaan tuolta sosiaalihuoltolaista, jonka Satukin mainitsi, eli palveluita on tarjottava perhe- ja lähisuhdeväkivallasta aiheutuvan tuen tarpeeseen. Ja tämä on ihan selkeä velvoite julkiselle puolelle. Tästä ei voi pyristellä enää pois. Istanbulin sopimus ratifioitiin 2015. Se velvoittaa tarjoamaan palveluita. Ja samoin rikosuhridirektiivi tuli voimaan sen saman vuoden marraskuussa, joka myöskin luo painetta sekä kolmannelle sektorille että viranomaisille tehdä työtä lähisuhdeväkivallan uhrien kanssa. Tämä mun esitys on hyvin pitkälti prosessinomainen, se kertoo siitä prosessista, joka me ollaan kehittämisessä tehty. Mihin se kehittäminen on perustunut ja mitä se käytännössä on tarkoittanut. Mutta tausta sille kehittämiselle on, ja tälle meidän työlle on 2 hankkeessa, eli Saumuri-hankkeessa, joka on Viola väkivallasta vapaaksi ry:n hallinnoima hanke, joka toimi vuonna 2014 ja nyt toimii viimeistä toimintavuottaan, sekä väistöhankkeille, joka oli kastenrahoitteinen hanke, joka toimi Pohjois-Karjalassa ja Etelä-Savossa. Etelä-Savo, josta mä tuun, on noin 150 000 asukkaan alue, ja siellä on 14 kuntaa, että se myös sitä mittakaavaa antaa pikkasen tähän työhön. Meillä kehittämisessä kaikessa oli ydinteemana tämän julisteen sanoma, eli joka ikisessä sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteessä saa puhua väkivallasta. Se on aivan se ja sama, minne tullaan sotessa, niin aina pitää saada palvelua lähisuhdeväkivaltaan. Se, mitä me sitten kehitettiin, tai mikä meidän mallimme oikein oli, on hajautettu lähisuhdeväkivaltatyön malli. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että se on kattava perustason väkivaltatyön rautalankamallin organisaatio eri tasoille. Se, mitä se ytimessään sitten on 1. Jokainen peruspalveluissa työskentelevä ammattilainen, nimikkeeltään ihan mikä tahansa, ymmärtää lähisuhdeväkivaltaa ilmiönä ja osaa käyttää lähisuhdeväkivaltaseulaa, joka on THL:n kehittämä työkalu, apuna siinä tunnistamisessa. Se on hyvä pohja, mutta se ei riitä. Eli jotta me saadaan autettua näitä ihmisiä, niin me tarvitaan palvelupolku,
jossa se ammattilainen tietää, mihin se asiakas ohjataan, kun se tunnistaminen on tehty, ja se ohjaus tapahtuu niille henkilöille, jotka sitä työtä osaa tehdä. Eli julkisissa palveluissa on olemassa osaajat, joita me kutsutaan avainhenkilöiksi, jotka pystyy perustason väkivaltatyöhön. Tämä oli se oikeastaan se ensimmäinen analyysi, että meillä voidaan tehdä tosi paljon seulontaa ja kyselyä, mutta ongelmana on se, että jos se ammattilainen kokee, että hänen ammattitaitonsa ei riitä tämän asian käsittelyyn, niin todennäköisyys, että hän jättää sen seulan kysymättä, vaikka siihen on velvoite, on koko ajan suurempi, kuin että hän tietää, että hänellä on joku henkilö, johon hän voi tukeutua, jonka hän voi ottaa työpariksi, tai jolle hän voi lähisuhdeväkivallan uhrin ohjata. Sekä se, että lähisuhdeväkivaltatyö ja se osaaminen on upotettu meidän julkisiin rakenteisiin. Sitten kun lähdetään katsomaan, että miten tämä tapahtui, niin ajatuksena oli se, että jokainen Etelä-Savossa työskentelevä soten peruspalvelutyöntekijä, joka tekee vastaanottotyötä, koulutetaan. Eli valtaosa heistä sai 3 tunnin koulutuksen, joka toteutettiin samansisältöisenä pienryhmissä. Ajatuksena oli se, että maksimissaan 15-20 ihmistä, koska heti kun se menee sen yli, niin me ei saada enää sitä tunnereaktioa aikaan siinä ammattilaisessa. Meidän pitää pystyä tekemään siitä semmoinen luotettava, hyvä tilanne, jolloin myös se ammattilainen voi kertoa niistä omista kokemuksistaan. Me päästään vähän syvemmälle tasolle. Ammattilaisen tarkoituksena oli ymmärtää se lähisuhdeväkivalta, mitä se tarkoittaa ilmiönä, osaa kohdata se väkivaltaa kokeneen asiakkaan, osaa tehdä asiakkaan kanssa tuon suodatin ja kartoituslomakkeen sekä osaa ohjata väkivaltatilanteessa oleva asiakkaan sitten tänne avainhenkilölle. Koulutus sisälti ilmiöosuuden, joka oli valtaosa tästä koulutuksesta. Siinä käytiin hyvin tarkasti läpi, mistä puhutaan, kun puhutaan lähisuhdeväkivallasta. Käytiin tämä meidän väkivaltatyön rakenne läpi, minne ohjaat, missä tilanteissa, kuka on sun apuna, mikä tämä kokonaisuus on. Sekä sitten työkalun harjoittelu, eli tehtiin ihan tuossa koulutuksessa 3 hengen ryhmissä THL lähisuhdeväkivallan suodatin ja kartoituslomaketta toisilleen periaatteessa tällaisella simuloinnilla. Yksi oli kysyjä, yksi oli vastaaja ja yksi tarkka, eli mille se näyttää. Vaihdettiin rooleja, koska siinä kun 3 kertaa siihen oli, se oli tehty, niin jollain lailla tunnettiin, mikä tämä työkalu on. Ja toisekseen, kun se ensimmäinen asiakas, jolta se kysytään, tulee siihen nenän eteen, niin tiedetään jo, mistä puhutaan. Ei menty pelkästään puheen tasolla, vaan oikeasti opeteltiin, että mikä tämä työkalu on. No sitten kun puhuttiin siitä avainhenkilöstä, että kaikilla pitää olla sitten yksikössään tällainen, niin avainhenkilö on se työntekijä, joka kartoittaa sen asiakkaan tilanteen sen väkivallan osalta ja suunnittelee sen asiakkaan jatkoavun. Käytännössä tämä tarkoitti sitä, että kun me koulutettiin avainhenkilöitä, niin ajatus oli se, että jokaisen meidän peruspalvelutyöntekijän pitää tuntea ainakin yksi avainhenkilö henkilökohtaisesti. Koska siinä tulee taas se yksi riski, että jos mä katson jostain listasta hienoilla nimikkeillä olevia ihmisiä ja joudun miettimään, että nyt mä otan ton puhelimen ja soitan sille avainhenkilölle. Jos minä en tunne sitä, niin siihen tulee heti kynnys, että onko tämä tarpeeksi merkittävä asia, että mä voin soittaa. Mutta kun minä tiedän, kuka tämä ihminen on, minkä näköinen se on, kuinka se puhuu, niin mun on hirvittävän paljon helpompi ottaa siihen tuttuun ihmiseen yhteyttä. Avainhenkilö antaa sille asiakkaalle psykososiaalisen avun ja lähisuhdeväkivaltatyön perustietouden, tekee hänen kanssaan turvasuunnitelmat, tekee MARAK-kyselyt ja arviot siitä, että ohjataanko asiakas sinne MARAK-työryhmän käsittelyyn vai ei, ja ohjaa sitten tarvittaessa erityispalveluiden piiri. Eli tarkoitus on se, että meillä ei julkisissa palveluissa kuitenkaan tyhjennetä sitä koko väkivaltatyön pankkia näillä perustason työntekijöillä, vaan meillä löytyy erityistason apua sitten erityistason paikoista, muun muassa järjestöistä. Avainhenkilö myös kouluttaa ja toimii lähisuhdeväkivaltatyön koordinoijana siinä omassa yksikössään, omalla hallinnonalallaan, jotta se pysyy se väkivaltatyö elävänä siellä yksikössä.
Ammattinimikkeinä meillä avainhenkilöillä on lähihoitajaa, sairaanhoitajaa, terveydenhoitajaa, psykologia, sosionomia, sosiaalityöntekijää, lastentarhaopettajaa ja niin edelleen. Eli se kattaa meidän soten koko skaalan ja menee pikkasen sinne sivipuolelle myös. Yksi maininnan arvoinen asia tästä avainhenkilöjärjestelmästä on se, että meillä avainhenkilöiden virkarakenteeseen on kirjattu se, että hän toimii tietyn yksikön avainhenkilönä. Se tarkoittaa sitä, että meillä on väkivaltatyö on ollut tosi paljon Suomessa semmoinen tulisielusten ihmisten tekevää työtä, joka on tarkoittanut sitä, että kun tämä tulisielu on jäänyt eläkkeelle tai hän on vaihtanut työpaikkaa, niin se tarkoittaa, että siitä yksiköstä se väkivaltatyö on hävinnyt yhdessä yössä pois. Ja tällä rakenteella me pyrittiin siihen, että kun tämä ihminen vaihtaa työpaikkaa tai jää eläkkeelle seuraavan kerran, kun siihen haetaan hänelle työntekijää, seuraavaa työntekijää, niin siellä lukeekin lähisuhteen väkivaltatyö työntekijänä toimiminen tässä ja tässä yksikössä. Kun puhuttiin peruskoulutuksesta, niin avainhenkilökoulutus taas sitten käytännössä oli tämmöinen 16-20 tunnin koulutus. Siinä toteuttajana oli väestöhanke ja Saumuri-hanke ja Viola ry hyvin vahvasti. Se koostui 4 moduulista, jotka oli kokemuksellisuus, rakenteet, työmenetelmät ja työkalut, foorumteatteri ja sitten ryhmien yhteinen lähisuhdeväkivaltafoorumi. Toi kokemuksellisuus tarkoitti käytännössä sitä, että meillä oli aina avainhenkilökoulutuksen aloituksessa mukana kokemusasiantuntija, joka kertoi oman tarinansa ja antoi sen oman tarinansa meidän ammattilaisten käyttöön. Ja meidän ammattilaiset lähti purkamaan tätä tarinaa palasiksi palvelujärjestelmän näkökulmasta, missä siellä on ne vaikuttamisen paikat, missä on kontaktipisteet, mitä missä kohdassa oltaisiin voitu tehdä. Ja tämä kokemusasiantuntija kommentoi koko ajan sitä, että ei, se ei välttämättä olisi juuri tuossa kohdassa toiminut, mutta tuossa toisessa kohdassa olisikin. Rakenteet, työmenetelmät, työkalut oli sitten sitä, että käytiin tämä meidän rakenne läpi, opeteltiin käytännössä tekemään MARAK-haastattelu, opeteltiin tekemään turvasuunnitelmat ja niin edelleen. Kenellekään ei tullut enää sitten yllätyksenä asiakkaan kanssa, mitä tarkoittaa turvasuunnitelma tai kuinka se tehdään. Foorumteatterikerta oli taas sitten 3. kerta, jossa käytettiin näitä 2 edellisellä kerralla opittuja asioita sitten niin kuin käytännössä hyödyksi. Meidän koulutettavat antoi meille kouluttajille tietoja siitä, että minkälaisia oli ne haastavat keissit, joita heillä oli ollut, missä he olivat kokeneet kaikkein eniten sellaista ammatillista epämukavuutta ja osaamattomuutta. Me otettiin ne foorumteatterin keinoin tarinoiksi, jotka me näyteltiin heille ja lähdettiin sitten uudelleen rakentamaan sitä tarinaa, että nyt kun te tiedätte, miten tätä työtä voi tehdä ja mitkä siinä on ne olennaiset asiat, niin he lähtivät uudelleen näyttelemään tai sitten niin kuin meitä kouluttajia ohjasivat, että sä teet silleen ja tuo tekee tolleen. Ja me päästiin näyttelemään uudelleen ne tilanteet, katsomaan, että kuinka se sitten toimii. Ryhmien yhteiseen lähisuhdeväkivaltafoorumiin nämä kaikki koulutetut avainhenkilöryhmät loi sitten sen oman paikkakuntansa tai oman yksikkönsä mallin. Ja tuossa lopussa sanotaankin, että avainhenkilöt laativat lopputyönään prosessikuvauksen väkivaltatyössä omassa yksikössään, eli niihin yksiköihin ei tuoda ulkoapäin sitä, että kuinka siellä pitää se väkivaltatyö tehdä. Meillä on tietty rautalankamalli, mutta kaikkien koulutettavien avainhenkilöiden tehtävänä on määritellä se heidän omaan yksikköönsä sopiva tapa tehdä sitä väkivaltatyötä tiettyjen periaatteiden mukaan. Tuossa lukee, että jatkossa tekijätyö johtuu siitä, että me arvioitiin, että me lähdettiin hyvin paljon uhri edellä, ja meillä on vaje meidän lähisuhdeväkivaltatyön rakenteessa tekijätyössä, joka tarkoittaa sitä, että jatkossa kun me koulutetaan avainhenkilöitä, niin heidän 4. kertansa on se, että siinä käydään tekijätyötä läpi. Me saadaan vahvistettua sitä tekijätyötä tällä tavalla. Tuossa on rautalankamalli, minkä kaikki avainhenkilöt sai ja jonka pohjalle he tekivät sen oman mallinsa. Eli ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan. Asiakas tulee peruspalvelutyöntekijälle mihin tahansa palveluissa, hammashuollosta, varhaiskasvatuksen kautta, lastensuojeluun. Sen käynnin aikana tehdään tämä väkivaltaseula. Siellä seulassa paljastuu väkivaltaa, eli asiakas vastaa 3 kysymykseen, kyllä, kyllä ja kyllä.
peruspalvelutyöntekijä tietää, kuka hänen oma avainhenkilönsä on, kysyy luvan olla yhteydessä avainhenkilöön, avainhenkilölle tehdään ajanvaraus valmiiksi. Aika monella on avoin kalenteri tiettyyn aikaan viikosta, johon saa asiakkaita varata. Ja informoidaan tätä avainhenkilöä tulevasta asiakkaasta. Ja sitten avainhenkilö lähtee tekemään sitä työtä, mitä tuossa käytiin läpi. Et tekee alkukartoitukset, asiakassuunnitelmat, tapaa asiakasta suunnitelman mukaan, tekee turvasuunnitelmat, marakkartoitukset, koko sen asiakkaan ympärille sen verkoston, jonka se asiakas tarvitsee. Ja avainhenkilö ohjaa asiakkaan tarpeen mukaan sit erityispalveluille. Meillä on se nyrkkisääntö, että julkisella puolella me tavataan asiakasta 1-5 kertaa. Kokemus on nyt osoittanut, että valtaosa meidän asiakkaista käy avainhenkilöllä 1-3 kertaa. Sitten kun puhutaan niin kuin pitkään olleesta väkivaltaongelmasta tai traumatisoitumisesta tai jostain vastaavasta, niin he vaativat sen 5 kertaa ja yli. Mutta avainhenkilöllä on tällöin velvoite pyytää 5. kerralla itselleen se työpari, sieltä mitä hän arvioi jatkopaikasta. Ja jatkopaikka ei välttämättä ole toinen viranomainen, vaan se voi olla kolmannen sektorin toimija tai se voi olla vaikka vertaisryhmän vertainen. Pääasia se, että tämä lähisuhdeväkivallan uhri, se asiakas, kohtaa sen ihmisen, joka hänen kanssaan jatkaa tästä eteenpäin. Tämä on yhteensovittavan johtamisen ja yhteensovittavan työn periaatteesta tehty tämä meidän malli. Ja tässä oikeastaan noi Saumuri-hankkeen työntekijät on tehnyt hyvän tämmöisen esittelyn siitä, että minkä yhteensovittamista yhteensovittava työ edellyttää. Kun me puhutaan kolmannesta sektorista, julkisesta puolesta ja niistä asiakkaista. Eli tietoa, professionaalisen, kokemuksellisen ja asiakaslähtöisen tiedon yhteensovittamista, toimintatavoista julkisen sektorin jäykät organisaatiot, eri hallintokuntien yhteistä ja järjestöjen aika semmoista tunteellisestikin voimakasta toimintatapaa sekä sitten roolit, työntekijä, asiakas, järjestötyöntekijä, julkisen sektorin työntekijä, ammattilaisten roolit organisaatioiden sisään. Että se yhteensovittaminen ei ole niin kuin yksidimensionaalinen asia, joka on ihan noin vaan yksinkertainen. Se pitää ottaa huomioon useampi juttu. Ja yhteensovittava kehittämistyö näkyy tässä kaaviokuvassa oikeastaan silleen, että siinä näkyy ne stepit, jotka me tehtiin. Eli kaikki lähti kokemustiedon keräämisestä ja hyödyntämisestä. Kerättiin kokemustietoa lähisuhdeväkivallasta ilmiönä sekä palvelujärjestelmän toimivuudesta avun hakemisessa. Sekä tämän tiedon pohjalle me lähdettiin rakentaa sitä osaamista. Sosiaali- ja terveydenhuolto, varhaiskasvatus ja järjestöt, kokemusasiantuntijat, lähti osaamisen kehittämisen kautta oppimaan puheeksioton koulutusta, palvelutarpeen kartoittamista ja kokemusasiantuntijakoulutusta. Ja sitten lopuksi me lähdettiin rakentamaan niitä toimintamalleja. Eli väkivaltaa kohdanneiden asiakkaiden palvelupolkuja ja yksilökohtaisia toimintamalleja. Ja kaikki perustui asiakaslähtöisyyteen ja väkivallan mahdollisimman varhaiseen puheeksiottoon. Tuossa puhuttiin kokemustiedon keräämisestä ja kokemustiedon pohjalle rakentamisesta, niin meillä oli Saumuri-hanke kehitti tai rakenti noin 15 naisen kokemusasiantuntijaryhmän, jonka nimi oli kehittäjäryhmä. Nämä naiset olivat kaikki kokenut lähisuhdeväkivaltaa elämässään, mutta he myös kaikki olivat sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisia. Joka ikinen ripsaus, joka me tässä kehittämisessä tehtiin, koulutuspaketit, rakenteelliset kehittämiset sun muut, meni tämän porukan käsien läpi. Meillä ei yksikään asia mennyt ammattilaiselta ammattilaiselle ja todettu, että tämä on nyt hyvä, vaan se lähti ammattilaiselle kokemusasiantuntijalle, joka katsoi sen läpi, että mikä tässä toimii ja mikä ei. Ja tosissaan se ajatus oli, että asiakkaan ääni kuuluu ja siirtyy järjestökentältä eteenpäin sinne yhteistyöverkostoihin julkiselle puolelle. Ja tämä kokemusasiantuntijoiden kehittäjäryhmä voitti Ensi- ja Turvakotien liiton vuoden vapaaehtoistyöpalkinnon vuonna 2015. Ja
tämä ryhmä toimi myös vaikuttamistyönä, tai teki vaikuttamistyötä valtakunnan tasolla. Pitää huomioida, että tässä Saumuri-hankkeessa, kun puhuttiin, mitä Satukin tuossa äsken kertoi, että erityisryhmät jää huomioimatta, niin Saumuri-hankkeessa yhteistyökumppanina oli 5 eri potilas- ja vammaisjärjestöä. Ja ehkä kaikkein eniten meidän työhön tai kehittämiseen vaikutti kuurosokeiden liitto, jonka kanssa katsottiin läpi, että mitä tarkoittaa, kun sä et pysty soittamaan sinne 112, noin vaan. Ja niin edelleen. No kaiken tämän kehittämistyön jälkeen syntyi sitten maakunnallinen osaamisverkosto lähisuhdeväkivaltaan. Työmenetelminä meillä on tosissaan tämä THL:n seulonta ja kartoitus, MARAK, Trappan työskentelymenetelmä näille lapsille, jotka elää perheessä, jossa on lähisuhdeväkivaltaa, sekä sitten tekijöiden kanssa tehtävä katkaisen väkivaltamalli. Meillä on avainhenkilöitä tällä hetkellä 105. Se kattaa kaikki hallinnonalat ja se on hyvin moniammatillinen verkosto. Trappan työntekijöitä meillä on 15 ja väkivallan tekijän auttamiseen koulutettuja työntekijöitä 14. Ne on selkeästi liian pieniä lukuja ja se on semmoinen, mihin meidän pitää panostaa jatkossa Etelä-Savossa, että me saadaan tätä porukkaa enemmän. Uhreja me pystytään kohtuullisen hyvin nyt auttamaan, mutta tekijöitä ja heidän lapsiaan meidän pitää vahvistaa ja se on yksi LAPE-yhteistyön tärkeimmistä asioista. Ja meillä on tosissaan 3 MARAK-työryhmää, joka kattaa Etelä-Savon käytännössä kokonaisuudessaan. Tuossa on visuaalinen kuva siitä, mistä me puhutaan. Tumman sinisellä on julkiset toimijat, eli näiden, mitä mä mainitsin, niin niiden lisäksi meillä löytyy turvakoti Mikkelistä, joka palvelee koko maakuntaa. Ja meillä on 2 kappaletta sosiaali- ja kriisipäivystyksiä, toinen Savonlinnassa ja toinen Mikkelissä. Ja meidän Mikkelissä sijaitseva Essoten sosiaali- ja kriisipäivystys toimii tällä hetkellä monitoimijapäivystyksen yhteydessä, eli he eivät ole erillinen entiteetti, vaan he toimivat kaiken Essoten päivystyksellisen toiminnan yhteydessä. Ja siihen liittyy myös 3. sektorilta kriisikeskus ja väkivaltatyöstä Viola ry mukaan. MARAK-työryhmät on sitten sekä 3. sektori että julkisen yhteistyötä, ja 3. sektorilta löytyy sitten uhrityö, lapsityö, Jussityö, joka tekee pääasiassa väkivallan tekijöiden kanssa, nämä kehittäjäryhmät, jotka on koko ajan meidän työssä mukana, vertaistukiryhmät, joita on mittava määrä, sekä yhteistyöjärjestöt, pääasiassa nämä potilas- ja vammaisjärjestöt, jotka tuottaa meille tietoa heidän kokemasta lähisuhdeväkivallastaan koko ajan. Se, mikä tässä on merkittävää ehkä on se, että meillä on täysin sote-integroitu rakenne. Se on aivan se ja sama, mitä kautta se asiakas meidän palvelujärjestelmään saapuu sisään. Hän voi tulla lastensuojeluun, hän voi tulla varhaiskasvatukseen, hän voi tulla terveydenhuoltoon tai hän voi tulla vaikka aikuissosiaalityöhön. Sieltä tulee suunnilleen saman sisältöinen apu avainhenkilöiden antamana joka tapauksessa. Puheeksiotto on systemaattisena koko perustason sosiaali- ja terveydenhuollossa. No ehkä vähän grandioottisesti sanonut, ei se ihan noin mene. Meillä on katvealueita, joissa meillä puheeksiotto toimii huonommin kuin muualla. Avainhenkilöt toimii koko Etelä-Savon alueella. Meillä on noin vajaa 2000 peruskoulutettua viranomaista. Meillä on Essotessa tällä hetkellä 3000 työntekijää, joka tarkoittaa sitä, että meillä on vielä paljon tekemistä myös peruskoulutusten saralla. Me ollaan tehty 2 otantaa, jotka vahvistaa noita valtakunnallisia tuloksia väkivallan kokemisesta. Eli me tehtiin Mikkelin seutusoten terveysneuvonnassa, jossa N oli noin 3500, ja pienellä Ristiinan terveysasemalla kokonaisotanta viikon ajalta kaikista asiakkaista, jotka kävi sisällä. Kaikille tehtiin THL-lomake ja ne kartoitettiin ja katsottiin. Molemmissa tuli täsmälleen sama prosentti, 23% asiakkaista oli kokenut lähisuhdeväkivaltaa. Se tarkoittaa meidän avainhenkilöiden kannalta kohtuullisen suurta määrää asiakkuuksia. Ja se nyt voi jo sanoa, että se seulonta on kaikkein tärkein yksittäinen työkalu meidän väkivaltatyöehkäisyssä ja siihen, että me päästään siihen kiinni. Kun meillä on yksiköissä, jossa selkeästi seulonta on vähentynyt,
avainhenkilöille tulevien asiakkaiden fiidi on pienentynyt. Kun meillä on toimivia käytäntöjä tai toimivia paikkoja, kuten meidän neuvolajärjestelmä, jossa se tehdään 4 kertaa muutaman vuoden sisällä se kysely, niin siellä on koko ajan tulee asiakkaita avainhenkilöille, jotka on koko ajan työllistettyjä. Meillä on 2 määriteltyä väkivaltatyön prosesseja, joita näytän kohta, eli akuuttiprosessi ja seulontaan perustuva prosessi. Tämä malli on vahvasti laajeneva, eli nyt meillä on 3. sektori ja julkinen puoli, mutta me ollaan aloitettu esimerkiksi ensihoidon kanssa nyt yhteistyö, jota meillä ei ollut aiemmin, sekä meillä on nyt otettu mukaan työterveyshuolto. Eli me ollaan siirrytty myös yksityiselle puolelle tuottamaan tätä mallia. He on ollut erittäin innostuneita tulemaan mukaan tähän kokonaisrakenteeseen. Sekä jotta me päästään tästä hankemaailmasta irti, niin meillä alkaa avainhenkilöiden kouluttajakoulutus ensi syksyllä, joka tarkoittaa sitä, että kun tämä koulutus on käyty läpi ja me ollaan saatu määriteltyä kouluttajakouluttajat, niin sen jälkeen kaikki meidän hankkeet, jotka tässä on tehty tätä työtä, niin voi nostaa kätensä yli. Ei tarvii enää. Se on puhtaasti siellä rakenteissa sisällä. Tuossa näkyy ne 2 prosessia, eli akuuttiprosessi on niille, jotka työskentelee kiivastahtisessa työssä, joille tulee niin sanotusti ilmiselviä väkivalta-asiakkaita. Poliisi, ensihoito ja päivystys. Heillä on suora kontakti 24/7 meidän sosiaali- ja kriisipäivystykseen, joka ottaa nämä asiakkaat vastaan ja lähtee työskentelemään avainhenkilömallin mukaisesti. Arvioi turvakoditarpeen ja ohjaa tarvittaessa MARAK-työryhmää. Ja sitten meillä on tämä iso kokonaisuus, eli tämä makava prosessi, joka perustuu siihen seulontaan, jossa on mukana yhdistykset, sosiaali- ja terveydenhuollon yksiköt sekä digitaaliset palvelut. Eli meidän digitaalisten palveluiden kautta meille tulee myös asiakkuuksia, koska niin kuin Essoten sisällä varsinkin meillä on tehty digitaaliseksi myös meidän lähisuhden väkivaltatyön seulontalomake. Ja sieltä tulee niitä asiakkaita, johon meillä ei ole edes kontaktia, vaan he saavat itse tehdä ne seulonnat ja he pistävät ne menemään avainhenkilöille eteenpäin. Hallinnointi meillä tässä mallissa on se, että meillä on aloittanut Essoten alla tämän vuoden alussa monitoimijainen ohjausryhmä. Se koostuu julkisesta puolesta, 3. sektorista ja yksityisestä toimijasta. Meidän kaikki kehittäminen nyt ja jatkossa perustuu vuosikelloajatteluun, johon me upotetaan kaikki meidän koulutukset, rakenteellinen kouluttaminen, markkinointi ja tiedottaminen. Yhtenä esimerkkinä, kun Satu tuossa sanoi siitä, että hirveän vähän kansalaisille tiedotetaan lähisuhdeväkivallasta, niin meillä on meidän alueella tulossa 10 kolumnin kampanja paikallislehtiin, jossa me käydään lähisuhdeväkivalta läpi sieltä alusta loppuun asti eri ammattilaisten näkökulmasta ja asiakkaan näkökulmasta. Eli se lähtee laajasti jakeluun. Jatkossa mitä meidän pitää määritellä vielä on koordinaatio ja alueelliset vastuut. Ja se mitä me ollaan haettu tässä oikeastaan koko ajan ja mitä me haetaan nyt sitten maakunnalliseksi toiminnaksi on koordinaatiorakenne, jossa julkiselle puolelle me saadaan lähisuhdeväkivaltatyön koordinaattori, joka vastaa näiden meidän luotujen mallien toiminnasta, pysyvyydestä, juurtumisesta, jatkokehittämisestä, koulutuksesta ja tuesta yhdessä 3. sektorin koordinaattorin kanssa. Ja 3. sektorille me ollaan haettu asiakastyön koordinaattoria, jonka tehtävänä on varmistaa asiakkaan osallisuuden ja katveeseen jäävien erityisryhmien palvelutarpeet, kynnyksetön toiminta, nopea vaste, vertaisryhmätoiminta, väkivaltatyö, kehittämistyö yhdessä tämän julkisen puolen koordinaattorin kanssa. Mutta jos me saadaan näistä vaan toinen, niin se on rampa, se järjestelmä. Meidän koko kehittämistyö on tehty sillä ajatuksella, että meillä on mukana sekä 3. sektori määrittämässä kansalaisyhteiskunta, että meidän julkinen puoli, joka luo ne rakenteet sille työlle ja sen niin kuin massan. Ja tuossa näkyy visuaalisesti se, että mitä me oikein haetaan. Julkinen koordinaatio vastaa tuolta julkisista toimijasta ja kansalaistoiminnan koordinaatio vastaa 3. sektorin, pääasiassa 3. sektorin toiminnasta ja asiakasymmärryksestä. Ja se, että pyritään siihen, että Etelä-Savon alueella meillä on keskitetty osaamisen palvelut, johon on saatu se osaaminen lähisuhdeväkivaltatyöhön,
niin kokijan, tekijän ja lapsen näkökulmista, seksuaalisen väkivallan kokonaisuus, seksuaalisen hyväksikäytön kokonaisuus, ymmärtäminen. Se tehdään moniammatillisesti ja verkostomaisesti, ja on ajateltu, että meidän alueella eri kunnilla on sitten eri kehittämisvastuualueita. Ei yhtenä isona könttänä, vaan että Savonlinna vastaa jostain, Pieksämäki jostain, Mikkeli jostain. Ja tähän me liitetään nyt sekä Lasta-hanke että sitten Jukka Mäkelän mainitsema KIB, joka on tulossa sitten tuolla Etelä-Savossa Mikkelissä violaväkivallasta vapaaksi kautta myös kehittämiseen tähän meidän lähisuhdeväkivaltatyön rakenteeseen. Minä kiitän ja kumarran. Kiitoksia oikein erittäin valaisevasta osuudesta. Eli te olette hyvinkin toimivan mallin rakentaneet siellä. Ja mä oletan, että tähän liittyen on aika paljon varmaan nyt kysymyksiä, mutta nyt siihen olisi ihan hyvä kohta. Eli Ollille sellaisia kysymyksiä, mutta mä käytän pikkasen etuajo-oikeutta tässä. Eli me tuossa muutama sana vaihdettiin ennen kuin sä aloitit puheenvuoro. Ja sä itse olit pohtinut sitä, että tavallaan, että miten tavallaan tämä lähtisi huomioimaan paremmin lapset, että se oli sellainen asia. Ja silloin ehkä se ajatus kääntyi siihen, että miten tavallaan niin kun nämä maakunnalliset hankkeet ja nämä toimijat vois auttaa siinä myös, eikö niin? Että onko sulla suunnitelmaa tähän? Ei sinällään, ei vielä sen kummempaa suunnitelmaa, mutta kyllähän niin kuin LAPE-hanke kokonaisuudessaan työskentelee myös lähisuhdeväkivaltakentällä sekä nimenomaan niiden lasten näkökulman kautta. Ja se, kun mä kerroin tätä meidän mallia, niin se huomaa tässä aina, kun tätä esittelee, että selkeät sellaiset ongelmakohdat meillä on sen lasten huomioiminen. Meillä on hyvin uhrilähtöinen järjestelmä. Mutta toisaalta se peruste on sille se, että kun ollaan lähdetty melkein nollasta liikenteeseen, niin meidän on ollut Suomeen luotava joku malli, joku pohja. Ja se uhri on ollut se kaikkein helpoin, järkevin tapa lähteä rakentamaan tätä. Nyt me voidaan lähteä tekemään sitä differentiaatiota ja huomaamaan niitä lapsia sekä sitten sitä tekijää enemmän. Kiitos. Mun nimi on Martta Oktober ja mä oon THL:stä. Kiitos oikein paljon erittäin inspiroivasta ja innostavasta puheenvuorosta. Tuossa on todella paljon kehittämistyötä taustalla ja tiedän, että olette tehneet ihan valtavasti työtä, että olette päässeet noin hienon mallin rakentamaan. Kysyisin teidän niin kuin tulevaisuuden suunnitelmista ja erityisesti valmistautumisesta tuleviin sote-rakenteisiin, että miten te näette sen niin kuin haasteen tai rajapinnan tai yhdyspinnan sinne niin kuin tuleviin sote-keskuksiin, ja kun ajatellaan, että ne ovat sitten tulevaisuudessa yksityisiä toimijoita, niin miten te aiotte ja pystytte niin kuin ylläpitämään tätä osaamista ja erityisesti sitä seulonnan systemaattisuutta myös siellä niin kuin tulevissa peruspalveluissa, joita tarjotaan siellä sote-keskuksessa? Oikeastaan kaikki meidän kehittämistyö on lähtenyt siitä näkökulmasta, että A, me saadaan palveltua niitä asiakkaita, jotka on väkivallan uhreja. Me luodaan heille lisää palveluita, mutta B, me luodaan myös jokaiselle niille ammattilaiselle työkaluja pärjätä siinä omassa työssään, selviytyä jokapäiväisestä työstä. Siinä alkuvaiheessa, kun me haastatteltiin meidän ammattilaisia, niin joka ikisessä paikassa tuli esille se, mitä ahdistusta se aiheuttaa, kun tehdään lähisuhdeväkivallan uhrien kanssa työtä ja sä et tiedä, mitä sä teet. Niin jo itsessään sepä voisin kuvitella, että yksityisiä toimijoitakin kiinnostaa se, että kuinka heidän työntekijänsä voi auttaa näitä ihmisiä. Muistan ikuisesti sen keskustelun, jonka kävin sen yhden kodinhoitajan kanssa, joka sanoi, että kun hän perjantaina menee sinne kotiin, siellä on semmoinen ilmasto, että siellä voisi uida, kun se on niin sakea se ilma. Mutta hän ei saa kiinni siitä, että mikä hitto siellä mättää. Ja hän lähtee sen jälkeen perjantaina kotiin. Ja on viikonloppu ja koko viikonlopun miettii, että mitä siellä tapahtuu. Eli me pyrittiin luomaan lisäarvoa sekä ammattilaisille että niille asiakkaille. Ja mun mielestä niin kuin
tulevasta sote-rakenteesta mikä tahansa, niin se ei poistu. Hei, mä oon Riitta Vartio Helsingistä ja tämä on tosi upea tämä malli, mitä te olette tehneet, oikein niin kuin kateellisena kuuntelee. Mä mietin koko ajan niin kuin tätä johtamista, että miten te olette onnistunut tässä, kun tämähän on aika paljon sitä, että tähän sitoutuu tosi monta hallintokuntaa ja eri asteisia pomoja ja muita, plus sitten tämä niin kuin järjestömaailma, niin jotenkin kiinnostaisi valottaa sitä, että minkälaisten keskustelujen jälkeen te pääsitte näin hyvään lopputulokseen. Varmaan kaikkein tärkeintä oli se perustelut, miksi tätä tehdään, ja siihen löytyy ihan valtavasti tietoa, ihan niin kuin dollarin kuvista lähtien. Ja se, mikä vaikutus on yksilölle, lähisuhdeväkivallan uhriksi joutumiselle ja niin edelleen. Että kyllä se pitkä keskustelu oli meidän esimiesten kanssa, mutta toisaalta mun on pakko huomioida se, että meidän alueella meidän johtajat ja esimiehet oli oikeastaan koko ajan aika hyvin mukana. Ja heihin tai niin kuin heidän kanssa keskusteluihin ja heille asioiden perustelemiseen käytettiin hankkeessa tosi paljon työaikaa. Saukkosen Katja ja Etelä-Savon Lapen muutosagentti. Vähän täydentäisin tuohon Martan kysymykseen vielä, että tässä maakunnallisessa mallissa meidän mielestä se koordinaatiotyö korostuu entistä enemmän. Ja kun me on mietitty siellä, että mitkä on tämmöisiä maakunnallisia tehtäviä, niin mun mielestä se on myös mahdollisuus, että se väkivaltatyö koordinoidaan maakunnallisesti. Että se on pikkusen isompi kuin sitten taas meillä on aika pieniä kuntia. Ja tämä sote-keskusasia, niin se lisää sitä koordinaatiota kyllä meidän ymmärryksen mukaan, että niitä toimijoita voi olla enemmän sitten isommissa paikoissa, mutta luottaisin kyllä systeemiin, jossa se järjestö ja julkinen puoli on niin hyvin sovitettu yhteen. Joo, mä oon Outi Abrahamsson, hankeagentti, jonka vastuualueena on lastatoiminta Varsinais-Suomessa. Ja sanoit, että te olette yhdistämässä tähän teidän upeeseen systeemiin nyt sitä lastamallia. Niin me varmaan saadaan sitten integroida tätä teidän mallia sitten siihen lastaan siellä Varsinais-Suomessa. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon. Eikö tämä ansaisi vielä aplodit päälle? Joo.